vaan 2-5 varmaan. Mä nostasin sit sillä nopeasti. Tai no, fuck it. Fuck it. Fuck it 2-5. Mies mä saisin tän tähän. Saadaan noin. Subit näkyviin. Tosta keskeltä ylhäältä varmaan kannattaa painaa. Mä koitan painaa vähän ulkoikkunaa. Sitten ei muuta kuin tulta. Se oli vähän sivati. Mitä? Se oli vähän äkäne. Se oli aika tää härski toi ensimmäinen. 150 rikkiä. Vielä pitäis portti laittaa, saadaan lopukki teppo pihalle. Kevämmä.